ADHD eli Attention Deficit Hyperactivity Disorder, suomeksi tarkkaavuus- ja ylivilkkaushäiriö. Se ei ole laiskuutta, huonoa kasvatusta tai keskittymisen puutetta. Se on aivojen tapa käsitellä tietoa, tunteita ja ärsykkeitä vähän eri tavalla kuin useimmilla. On 3 päätyyppiä. 1. Pääosin tarkkaamattomuuspainotteinen. Silloin suuri haaste on keskittyminen. 2. Pääosin ylivilkas ja impulsiivinen. Silloin energiaa ja nopeita reaktioita riittää. Sitten vielä 3. yhdistelmätyyppi. Silloin on vähän näitä molempia osia. Moni tunnistaa myös ADHD:n siitä, että ajatukset harhailevat ja keskittyminen katkeilee. Mutta siihen voi myös kuulua unohtelua, jopa asioissa, jotka ovat tapahtuneet vaikka 5 minuuttia sitten. Ajan hahmottamisen vaikeus, tämä vie vain 10 minuuttia, yhtäkkiä onkin kulunut tunti. Impulsiiviset päätökset, voit vaikka ostaa jotain, mitä et tarvitse, ja sitten se vaan jää kaappiin lojumaan. Yli- tai aliherkkyys ääniin, valoihin tai vaikka tunteisiin. Ja kyllä, joskus myös ylivilkkautta, mutta se ei ole kaikilla se näkyvin puoli. Arjessa ADHD voi tuntua siltä, kun mielessä olisi 37 välilehteä auki, ja yksi niistä soittaa koko ajan musiikkia. Työtehtävät voivat jäädä kesken, tapaamiset unohtua ja tavarat kadota. Mutta mukana on myös hyviä puolia. Luovuus, nopea reagointikyky ja kyky sukeltaa syvälle asioihin, joista on kiinnostunut. Ja kun ADHD:n energia suuntaa oikein, se voi olla todellinen voimavara. ADHD:ssa on myös olemassa myyttejä. Esimerkiksi, että se katoaa aikuisena. Ei se katoa, se vain muuttaa muotoaan. Toinen harhaluulo on, että sitä on vain pojilla. Todellisuudessa sitä on myös tytöillä ja naisilla, mutta oireet voivat olla hienovaraisempia ja siksi diagnoosit viivästyvät. ADHD:n kanssa voi oppia elämään hyvin ja se voi olla jopa voimavara. Siihen voi kuitenkin saada apua lääkityksestä, terapiasta, arjen rakenteista ja vertaistuesta. Muutama käytännön vinkki on ajanhallintasovellukset, tehtävien pilkkominen pieniin osiin, ärsykkeiden vähentäminen ympäristöstä ja ympärille ihmisiä, jotka ymmärtävät ja tukevat sinua. ADHD ei ole pelkkä ongelma, mutta ei se myöskään pelkkä supervoima ole. Se on yhdistelmä haasteita ja vahvuuksia, jotka vaikuttavat siihen, miten ihminen ajattelee, tuntee ja toimii. Kun oppii tuntemaan sen, oppii myös käyttämään sitä hyväksi. Eli seuraavan kerran, kun kuulet jonkun sanovan, minulla on ADHD, muista, se tarkoittaa paljon enemmän kuin vain keskittymisen haasteita.